että ystävällinen yö. Noin viiden aikaan aamulla, aika ihan hirveessä juubassa, ja sanoi, että hän on tehnyt yhden kappaleen, mikä hän halusi aivan välttämättä laulaa silloin aamulla. No nyt minä laulan sen saman kappaleen teille. Mä epävarmuuteeni pari kossu vissyneinen. Painaa Stones, on meillä tyyliin, että lainaa Stones.
Jossa painaa tahdon rollareitten konserttiin. No kerran oltiin soittamassa tuolla jossain Haminassa. Me kotimatkalla alkoi kusettaa. Me tehtiin niin kuin rollaritkin huoltoasemalla pitkin. Laskettiin me seinän vierustaan. Ei kai kukaan huomannutkaan, mutta päästiin oltiin putkaan. Sillä yhdessä me huokailtiin. Kyllä tää on vitun tylsää, mutta ajatelkaa sitä, että jos päästäis rollareitten konserttiin. Rolling Stones on siinä nimi, joka painaa. Stones on meillä tyyli, niitä lainaa. Stones, vaikka Brian Sousa painaa, vaan on rollareitten konserttiin. Maakunnassa ei liene kulkemaan. Meillä on funksit, meillä on muukit. Löytyy aasta rokkituukin. Koska kukaan meitä ei saa voida kovempaa. Meillä on pesemätön letti. Uusi prentsin ruutusetti. Kitaristi Nikko Claptoni. Mutta yksi toive meillä jokaisella on. Päästä rollareitten konserttiin. Rolling Stones on siinä nimi, joka painaa. Stones on meillä tyyli, niitä lainaa. Stones, vaikka Brian Johnson painaa tahdon rollareiden konserttiin. Tahdon rollareiden konserttiin. Siinä pieni uskon tuollaisesti Rolling Stones.